No niin, Suomen joukkueen kapteeni Lasse Kukkonen. Puolien välierä voitto ja nyt sitten mennään välieriin. Mikä se peli ratkaisi? No, me oltiin sitoutuneet joukko. Jaksettiin olla kärsivällisiä ja ottaa, että saadaan ne paikat mitä tarvitaan. Ja tietenkin Hapa oli aivan loistava, mahtavaa työskentelyä, siinä on helppo olla eessä. Hyvä joukkue ja sitkeys ja halu pelata toisille. No, mitkä nyt on tunteet kapteenilla tällaisen voiton jälkeen? No, hyvät on tietenkin tunteet. Pelattiin hyvää peliä ja tästä on hyvä jatkaa. Oliko tämä nyt sellainen niin kuin taktinen voitto, pelitapavoitto vai miten tämä voitto tuli? Mun mielestä se tuli, niin kuin mä sanoin, pelattiin fiksusti, mutta isolla tunteella ja oltiin tosi sitoutuneita joukkoina. Oltiin sitkeä joukkue. No, tässä on turnauksen aikana aika paljon tullut epäilyä joukkueelle Lauri Marjamäelle. Onko pelaajana nyt Laurin puolesta vähän semmoinen kutti, täällä sitä ollaan olla? No ei ole, että tämä on enemmän meidän yhteinen juttu. Tämä on kaikki valmennuspelaajat, tämä on meidän joukkojen juttu ja yhdessä tehdään ja niin kuin sanoin, hyvä joukkosuoritus. No siellä sitten vastassa välierässä joko Ruotsi tai Sveitsi. Mitä ajatuksia siitä? No ei vielä kauheasti mitään, että aika äkkiä tulee. Mutta kun tulee kova joukkoja vastaan, niin kuin tiedetään tässä vaiheessa, että huippumaita ja hienoja pelejä. Hienoa, että saadaan jatkaa. Kiitos. Harri Säteri, mä luulen, että muutama miljoona suomalaista on aika tyytyväisiä ja kiittelee teikäläistä. Kerro vähän, miltä tuntuu tänään pelata? No joo, ja loistava oli tänään pelata, että äijät teki ihan älyttömän duunin niin kuin meikäläisen edessä, että ei me niinku annettu niille juuri mitään, että tää oli ihan huikea peli puolustuksellisesti meiltä, että se oli kyllä tosi niinku hieno pelata. Tämä tietysti pitää paikkansa, mutta et sä voi ihan kaikkia kunniaa säilyttää kuitenkaan pelkästään puolustajille. Oliko heti pelin alkuhetkellä ekoista turnoista lähtien sellainen fiilis, että tänään näyttää tarttuva? No joo, kyllä on ollut tässä jo muutaman päivän semmoinen fiilis, että niinku ihan hyvä fiilis tuo jäällä, niin tänään se jatkuu ja miksei olisi jatkunut. Mutta joo, oli kyllä hyvä fiilis oli lähteä peliin. Kaikki puhui siitä sellaisesta pelitaktiikasta ja systeemistä, joka nyt tähän peliin oli hiottu ihan huippuunsa. Niin kertooko se siitä, että miten yhtenäinen tämä joukkue on? Ja kyllä meillä on tosi yhtenäinen, että tuo niinku kopissa niin ei ole mitään kuppikuntia, että ollaan niinku todella yhtenäinen ja siellä on todella vapautunut fiilis ja kaikki puoltaa yhteen hiileen. Niin sitten jälkikin on ton näköistä. Mutta melkoista vuoristorataa tämä turnaus kuitenkin tässä pari viikkoa on ollut. Et siinä vaiheessa, kun Ranska ja Tsekki-tappiot tuli peräkkäisinä päivinä ja kapteeni Kukkonen oli Suomessa, niin ehkä joku saattoi ainakin kotisuomessa epäillä, että mitähän tästä tulee. No joo, kyllä, mutta se on niinku vahvistanut meitä ja tuonut meitä yhteen. Ja välillä joukkue tarvii tommosiakin vähän niinku herätyksiä ja kokemuksia, että ei aina mennä sieltä niinku helpoimman kautta. Sä pelaat eurooppalaisia pelaajia vastaan normaalissa seurajoukkoissa, mutta nyt näytti sekä kanukit että amerikkalaiset sopivan aika hyvin. No joo, kyllä ei se nyt hirveästi eroa, että lätkä kuin lätkä. Niin. Hei, lyhyesti vielä ajatus siitä, että lauantaina on seuraava peli, niin mikä on päällimmäinen ajatus ylipäätään siitä, että olette nyt välierissä? No ihan huikeetahan tää on, että hetki nautitaan ja sitten käännetään taas katseet sinne, että ei mitään eteenpäin. Kiitos. Kiitos.